No niin, hyvää hiljaista viikkoa, rakkaat ystävät. Nyt on niin, että jotenkin tuntuu, että pääsiäisen merkitys on ihmisille, nykyihmisille yhä etäämpänä ja semmoista aivan perusasiat tuntuu vaikealta. Se on aika huolestuttavaa ja senpä tähden tänä pääsiäisenä olen pyytänyt julkisuuden henkilön, julkisuudesta tutun Pirjon tänne näin ja pelaamme hänen kanssa sanaselityspeliä pääsiäisaiheista. Ja tän on tarkoitus myös sitten ihan rohkaista kotisohvilla pääsiäisajan viettäjiä pelaamaan tätä samaa peliä. Lämmittelykysymyksenä kysyn kuitenkin, Pirjo, että mitä pääsiäinen sinulle merkitsee? No, pääsiäinen merkitsee semmoista 4 päivän hiihto- kautta laskettelureissua Lappiin. Kiitos. Ja sitten, jos mä kysyn ensiksi, sopiiko näin? Joo, ole. Joo. Eli mä yritän nyt selittää mahdollisimman... Siellä luki aasi. Okei. Okay. Niin ehkä kannattaa... No niin, pannas toi tuonne. No niin. Ja nyt älä näytä sitä. Oletko valmis? Olen. Aika nopeasti muuten katoit tuosta. No mä mietin, että valehteleks mä nyt sitten, mutta sitten mä valitsin tämän rehellisyyden, no niin, kun ollaan tämmöisessä pyhässä tilassa. Joo. Hyvä. Oletko valmis? Joo. No niin. Tästä alkaa hiljainen viikko. Tämä on semmoinen viikon päivä, josta alkaa hiljainen viikko. Torstai? Ja perjantai? Se alkaa siitä. Eli maanantaista alkaa viikko. Ja lähellä ollaan. Ja tiistai, sitten, keskiviikko. Odotas ihan just. Ja sitten se on myös pyhä päivä yleensä. Sunnuntai? No niin. Ja sitten semmoinen kasvi siihen eteen. Ruohikkosunnuntai? Ei tossa. Palmusunnuntai? Se on oikein. Erittäin hyvä. Se tuli nopeasti. Se on se päivä, jolloin Jeesus asetti ehtoollisen ja sitten hän myös pesi opetuslasten jalkoja. Sehän on voinut mikä päivä vaan olla. Niin olisi voinut, mutta Raamatussa puhutaan kuitenkin sitten. Mutta onko se tarkka se yhdestä? Eikö se ole kuitenkin aika vanha, että ne ei se välttämättä ole just se päivä. Se ei ole keskiviikko eikä perjantai, vaan se on... Ja se ei ole sunnuntai, koska sanottiin äsken, se on... Se on toi laskiaistiistai tai joku pääsiäistiistai. Nyt ollaan lähellä. Ei, helatorstai. Ja melkein... Joulupäivä. Ei vaan siis... Helluntai. Ja nyt otetaan tää ohi. Se oli kiirastorstai, kiirastorstai. Nythän on niin, että Jeesus haudattiin, mutta hän ei jäänyt sinne. Vaan sitten tapahtui. Joku vieritti kiven suulta ja ylösnousemus. Ja mitä muuta? Katoitko? En katsonut, mä oon lukenut Raamattua. Erittäin hyvä. Aha, näit sä tän? En. Tää oli se, joka tuomitsi Jeesuksen kuolemaan, kai? Eikö se ollutkin? Pontius Pilatus. Joo. Sitten tää on tämmönen joku, sä et tiedä tätä, kun tää on joku pakanallinen hahmo, tämmönen merenvaltija. Merenhallitsija. Merenhallitsija. Ja Ahti. Niin. Mutta se on, tiedätkö, mistä se liittyy? No. Ahti Saarna, joka ja tämä ei ole sattumaa, vaan Ahti Saarnat ovat niitä saarnoja, joita pidetään aina hiljaisella viikolla, jotka kuvaavat akteja. Mitä kuvaa? Tämmöisiä niin kuin erilaisia tapahtumia, jotka liittyy siihen ihan Jeesuksen viimeisiin hetkiin. Kysy seuraava. Ahtisaarna. Ahtisaarna, se on suomennettu versio siitä. Joo. Mikä se englanninkielinen nimi on? Sitten tämä on se teidän boss. Jeesus. Yes. Joo, sitten tätä laulettiin, kun niitä palmunlehviä tälleen näin. Hosianna. Yes. Hyvä. Sä oot hirveän hyvä selittää. Joo. Sitten on tämmöinen, sanotaan, jos on vaikka jos haluaa tulla raskaaksi ja sitten tekee koko ajan noita testejä ja se ei vieläkään näytä mitään, niin näitä sanotaan tällaisiksi. Pipetti. Ei. Ajanjakso. Kuukaudessa on 4 tällaista. Nyt on... Kuukaudessa on 4 tällaista peräkkäin. Viikonloppu. Ei kun se koko. Viikko. Niin sitten siihen eteen tämmöinen, kun sä oikein, ei, onko raskaana, enkö oo sitten noissa... Jännitysviikko. Lähellä. Piinaviikko. Joo, sitä sanotaan piinaviikoksi, kun odottelee, että en koskaan kuulla. Nyt Pirjo, mä haluan kiittää. Hei, kiitos. Tästä, että sä näin hienolla tavalla halusit sivistää meitä. Yes. Ja auttaa tässä näin. Ja, jos mietit, mitä teet lauantain ja sunnuntain välisenä yönä pääsiäisenä, niin silloin on
pääsiäisyömessu Helsingin tuomiokirkossa kello 23 alkaen, ja se on oikein kiva. Minä saarnaan siellä. Mistä aiheesta? Oot sä Pirjo siellä kanssa? Ei, mä oon siellä hiihtoreissulla. Kiitos. Kiitos. Kaikkea hyvää. Kumpi voitti muuta? Mä en tiedä, mutta tämähän meni hirveän hyvin hei sulla. Onko tässä mitään palkintoa? Palkintoa vielä.